Tällä videolla tehdään yksinkertainen jalusta tälle tuohipullon 3D-mallille. Aloitetaan lisäämällä kuutio. Se onnistuu joko valikosta Add, Mesh, Cube tai näppäinoikotiellä Shift A ja valitsemalla sieltä kuutio. Nyt ollaan Solid-moodissa, niin selkeytetään näkymää hiukan laittamalla Shading-painikkeen takaa päälle satunnaiset värit. Erottaa nuo objektit toisistaan vähän helpommin. Tuo tuohipullon malli on kuitenkin hieman tiellä, joten piilotetaan se painamalla H tai klikkaamalla silmänkuvaa Outlinerissa. Nyt siirretään kuution origo sen yläpintaan, jotta tulevat muokkaukset on hieman helpompia. Mennään tabulaattorilla Edit-moodiin ja valitaan yläpinnan muodostavat vertexit. Sitten valitaan valikosta Mesh, Snap, Cursor to Selected tai vaihtoehtoisesti näppäinoikotiellä Shift S ja tehdään valinta sieltä. Sitten palataan tabilla Object-moodiin ja klikataan valikosta Object Set Origin to 3D Cursor. Nyt kuution origo eli muokkauspiste on sen yläpinnassa. Siirretään kuutio keskelle merkkaamalla sen sijainti Z-akselilla 0. Nyt voidaan palauttaa se tuohipullon malli takaisin näppäinoikotiellä Alt H tai klikkaamalla Outlinerista taas silmää. Ja seuraavaksi skaalataan ja mahdollisesti siirrellään sitä kuutiota. Se onnistuu joko valkkaamalla vasemmanpuoleista valikosta työkaluja tai tekemällä sen näppäinoikotiellä, kuten minä aion nyt tehdä. Skaalaus aloitetaan painamalla S ja kun skaalaus on aktiivinen, voidaan valita haluttu akseli painamalla X, Y tai Z tai poistamalla yksittäinen akseli käytöstä painamalla Shift X, Y tai Z. Tässä poistan Z-akselin käytöstä painamalla Shift Z, jolloin skaalaus tapahtuu vain X- ja Y-akseleilla. Jäi vähän paksuksi, joten skaalaan vielä hieman Z-akselin suunnassa. Jalustamallinnus on nyt valmis, tai ehkä vielä vähän tiivistystä Y-akselin suunnassa, niin tulee hyvä. Näin jalusta näyttää ihan hyvältä, mutta tuohipullo on ehkä hieman liian korkealla, joten siirretään sitä hieman alemmaksi. Vaihdetaan katselusuunnaksi Front painamalla 1 erillisestä numeronäppäimistöstä ja siirretään sopivasti alaspäin. Parempi. Muokataan nyt hieman jalustaa. Sillä on luonnottoman terävät reunat, joten pyöristetään niitä hieman. Se onnistuu lisäämällä kappaleille Bevel Modifier, joka löytyy Modifier Properties-paneelin alta. Kun bevel on lisätty, voi helposti huomata, että pyöristyksen kulma ei ole tasainen kaikkiin suuntiin, vaan vaikuttaa venytetyltä. Tämä johtuu siitä, että kappaleen skaalaa on myös venytetty. Meidän pitää siis nollata se skaala. Se tapahtuu klikkaamalla valikosta Object, Apply ja Scale tai näppäinoikotiellä Ctrl A ja valitsemalla Scale. Nyt kappaleen skaala on resetoitu ja pyöristys toimii oikein. Lisätään seuraavaksi vähän segmenttejä, sanotaan 4 ja tehdään reunasta hieman terävämpi pienentämällä offset-arvoa. Kappaleen reunus näyttää vielä kulmikkaalta, niin pehmennetään se klikkaamalla kappaletta hiiren oikealla napilla ja valitaan menusta Shade Smooth. Nyt näyttää jo melkein hyvältä, mutta jalustan sivuissa on ikään kuin liukuväri tasaisella pinnalla ja se ei ole oikein. Se johtuu normaalien ongelmasta. Korjataan se laittamalla Bevel Modifierissa päälle Harden Normals, minkä jälkeen Blender pyytää laittamaan sitten vielä päälle Auto Smooth-option. Se löytyy Object Data Properties paneelista, sieltä Normals-välilehti ja klikataan Auto Smooth. Nyt pinnat näyttää tasaisilta. Seuraavaksi voidaankin siirtyä materiaalin pariin. Vaihdetaan näyttömoodi Solidista Material Preview-kohtaan ja nyt nähdään kaikkien objektien materiaalit. Tarkastellaan jalustan materiaalia valitsemalla Material Properties-välilehti ja jalustallahan ei ole vielä materiaalia lainkaan, joten luodaan sille sellainen klikkaamalla New.
Nyt voidaan muokata esimerkiksi materiaalin väriä ja nähdään nämä muokkaukset reaaliaikaisesti. Toinen usein muokattava ominaisuus on pinnan kiiltävyys, jota säädetään roughness-arvolla. Tuohipullo ja jalusta näyttää hieman irrallisilta toisiinsa nähden, joten korjataan se muokkaamalla renderointiasetuksia, jotka löytyvät Render Properties-paneelista. Ankkuroidaan tavallaan se malli tuohon jalustaan laittamalla Ambient Occlusion päälle ja lisätään sen etäisyyttä reilusti, että saadaan se efekti näkyviin. Nyt malli on hieman realistisemmin jalustan päällä. Laitetaan samalla päälle Screen Space Reflections, jotta saadaan heijastukset näkyviin. Jalusta näyttää nyt muuten hyvältä, mutta yksittäinen tasainen väri on kyllä tylsä, joten tehdään siitä vaikka marmorin kaltainen. Marmori vaatii pintaansa tekstuureja ja niitä löytyy esimerkiksi CC0 Textures-nimiseltä sivustolta. CC0 viittaa lisenssiin ja tämä CC0 antaa todella vapaat kädet. Tekstuureja saa käyttää mihin tahansa eikä edes mainintaa siitä lähteestä vaadita. Haetaan näitä tekstuureja haulla Marble ja Marble-tekstuureja löytyykin useita ja niistä voi sitten valita mieleisensä. Tämä näyttäisi ihan hyvältä. Näillä sivuilla tekstuuria voi myös tarkastella 3D-mallin pinnassa etukäteen ja tämä näyttää kuten sanottua hyvältä, niin tällä mennään. Tekstuureista löytyy useita eri tarkkuusvaihtoehtoja. Meidän tapauksessa 2K on hyvinkin riittävä tarkkuus. Ladataan se chippi sopivaan paikkaan koneella ja hypätään sinne latauskansioon ja puretaan paketti sinne. Nyt voidaankin palata taas Blenderin puolelle, jossa hypätään Shading-välilehteen. Ja nyt helpottaakseni seuraavaa työvaihetta mennään preferensseihin, haetaan Add-ons-paneelissa haulu Node ja varmistetaan, että Node Wrangler lisäosa on käytössä. Sen ansiosta voidaan hieman automatisoida tekstuurien liittämistä. Klikataan Principled BSDF Shader aktiiviseksi ja painetaan Ctrl-Shift-T. Navigoi tuossa auenneessa tiedostoselaimessa tekstuurien lataushakemistoon ja valkkaa näistä ladatuista tiedostoista Color, Roughness ja Normal sanoihin päättyvät tiedostot. Paina sitten Principled Texture Setup. Näin Node Wrangleri liittää nämä tekstuurit automaattisesti tuohon shaderiin. Tämä on jo melkein hyvä tällaisenaan, mutta tekstuurit on hieman litistyneitä parissakin suunnassa. Korjataan tämä vaihtamalla ensin tekstuurikoordinaatit UV:sta objektiin, vaihdetaan sitten projisointityyli flatista boxiin ja tehdään tämä sama kaikille 3 tekstuurille. Nyt taas tuo tekstuurin toisto näkyy vähän liian selkeästi, että pienennetään hieman sitä tekstuurin skaalaa. 0,2 näyttäisi olevan melko hyvä. Materiaali on sitten lähes valmis. Kuitenkin jos tarkastellaan noita kulmia hieman lähemmin, piilotan hetkeksi roughness-kanavan, että se korostuu, niin huomataan, että tekstuurilla on terävä ja selkeä vaihtumiskohta eri pintojen välillä, ja tätä ei tietenkään haluta. Siitä pääsee eroon kasvattamalla tekstuurin blend-arvoa, jolloin eri pinnat sekoittuvat toisiinsa pehmeästi. Tehdään tämä myös lopuille tekstuureille. Ja kytken roughness-tekstuurin takaisin päälle. Näin on saatu valmiiksi yksinkertainen, mutta hyvän näköinen marmorijalusta 3D-mallille. Jalustan mallintamista voi vieläkin jatkaa ja tekstuuri kyllä toimii, kunhan muistaa nollata objektin skaalan objektimoodissa tehdyn muokkauksen jälkeen.